Järjestelmää voidaan muuttaa ainakin kahdella tavalla. Toinen on se, että tässä yleissitovuusjärjestelmässä lisätään paikallisen sopimisen mahdollisuuksia. Yksinkertaisinta olisi se, että meillä olisi minimipalkkalaki. Perustuslakivaliokunta on lähtenyt siitä, että tätä yleissitovuusjärjestelmää voidaan muuttaa. Ja se voidaan muuttaa myöskin tavallisella lailla, jos katsotaan vain niin, että nämä perusoikeudet tulevat silloinkin turvatuiksi. Vuonna 1970 yleissitovuusjärjestelmää säädettiin aivan normaalina lakina. Hallitus ei esittänyt tällaista yleissitovuusjärjestelmää, vaan ainoastaan minimipalkkalainsäädäntöä. Eli se muuttui perusteellisesti eduskunnassa. Yleissitovuusjärjestelmää vastustettiin sen takia, että työmarkkinoiden keskusjärjestöt katsoivat, että se vähentäisi heidän valtaansa. Ja tällä hetkellä sitä puolustetaan sillä, että se kasvattaa heidän valtaansa.